Kletan tämmöinen kantava teema ja mikä on niin kuin lähtökohtana ollut tähän suunnitteluun on, että tyypillisesti taloushallinnon ratkaisut on suunniteltu kirjanpitoprosessien ympärille. Ja me haluttiin ajatella asioita eri tavalla. Me on suunniteltu koko Kletan toiminta tämmöisten yrittäjien, erityisesti kenttätyötä tekevien, kuten rakennusyrittäjien ja muiden vastaavien niin kuin päivittäisten ja viikoittaisten aktiviteettien ympärillä. Sitä kautta me onkin ensimmäisen vaiheen asiakkaalta saatu paljon positiivista palautetta juurikin tästä helppoudesta, yksinkertaisuudesta ja tavasta ottaa Kletta käyttöön. Ja me nyt päätettiin lanseerata Kletta ensimmäisessä vaiheessa Ison-Britannian markkinoille ja siellä meillä on nyt kasvava määrä asiakkaita ottamassa Kletan käyttöön. Mulla on ollut aikaisemmin vieraana henkilösijoittaja Ali Omar ja mun siitä ensimmäisestä jaksosta jäi mieleen tämmöinen lause, että ratkaisu on helppo luoda, mutta mikä on sen ongelma? Minkä ongelman se ratkaisee? Niin, haluatko kertoa pikkasen tästä, mikä mulla on ainakin eniten jäänyt mieleen, niin tämä lakiuudistus, mikä periaatteessa ehkä luo sen ongelman tai sen, että se pitää ratkaista ainakin jollain tavalla. Niin. Joo, no toi on hyvä pointti ja se myöskin vie meidät siihen keskustelun kohtaan, että minkä takia me on aloitettu meidän liiketoiminta Isosta Britanniasta eikä esimerkiksi kotimarkkinoilta Suomesta. Eli sen ongelmassa on muutama tavallaan niin kuin aliongelma. Sanotaan, että se yksi pääaliongelma, niin kuin sanottu, mitä me lähtiin ratkaisemaan, on ylipäätään se, että taloushallinnon ratkaisun pitäisi olla helppokäyttöinen, yrittäjille intuitiivinen ja just rakennettu heidän omien toimintaprosessien ympärille ja sitä kautta niin käytettävissä missä tahansa, englanniksi sanottuna on the go. No sitten se, että mitä niin kuin spesifistä ongelmaa se ratkaisee ja minkä takia me lähtiin Britannian markkinoille ja miksi me uskotaan, että se lähtee siellä skaalautumaan, on, että Isossa Britanniassa on paikallisen veroviranomaisten eli HMRC:n tämmöinen Making Tax Digital digitalisointi lainsäädäntöohjelma käynnissä. Se on jo voimassa osakeyhtiöille ja arvonlisäveron piirissä oleville yrityksille ja se on nyt sitten tulossa näille pienille toiminimiyrittäjille jatkossa ja se vaatii käytännössä kahta asiaa. Numero 1 digital record keeping eli tulot ja menot pitää olla rekisteröity jossain tietojärjestelmässä ja numero 2 niin digital tax return eli veroilmoitukset tämän järjestelmän kautta. Ja nämä asiat Kletta ratkaisee ja Kletta ratkaisee ne helpommin ja yksinkertaisemmin yrittäjän kannalta kuin kilpailevat ratkaisut. Mitä isompia kilpailuja sun mielestä teillä on? No, meillä on Britanniassa niin merkittävimmät kilpailijat on Intuitin QuickBooks-ratkaisu. Intuit on yksi maailman isoimpia taloushallinnon ohjelmistotoimittajia. Xero on toinen iso ohjelmistotoimittaja. Heillä on kanssa niin kuin low-end tuote tähän segmenttiin ja sitten on esimerkiksi Free Agent, joka on Royal Bank of Scotlandin omistama ratkaisu. Nämä on nyt sellaisia toimijoita, jotka on tässä samassa segmentissä jo käytössä ja niin kuin sanottu, niin ne on lähtökohtaisesti rakennettu osakeyhtiön maailmaa ja sieltä skaalattu alaspäin ja samaan aikaan jonkin verran kalliimpia ottaa käyttöön ja lisenssiltään ja monimutkaisempia käyttöön. Mikä Kletalla oli strategia lähtee rakentamaan sitä tuolla Briteissä, että onko jotain yhteistyökumppaneita, joiden avulla tämä lähdet tekemään? Joo, siis nyt kun itsekin olen ollut mukana erilaisissa P2P-myyntimalleissa, nyt viimeisimpänä tuolla Raisinilla nähnyt sekä jakelukanavia pankkien kautta että suoraan P2C-myyntiä, niin me on lähdetty sillä tavalla, että meillä on niin kolmivaiheinen jakelukanavastrategia. Ensimmäisessä vaiheessa me myydään tätä tilitoimistoille ja meillä on niin myyntiagentteja Britanniassa, jotka
tuntee samaan aikaan tilitoimiston maailman ja heillä on kokemusta niin kuin B2B SaaS-ohjelmistojen myynnistä. Ja sitä kautta niin meillä on niin kuin lähtökohtaisesti niin myyntiagentit myy tätä, totta kai me founderit nyt alkuvaiheessa varsinkin niin kuin tilitoimistoille, ja sitten kun me saadaan tämä kanava auki, niin ruvetaan myymään sitä suoraan niin kuin digitaalisena suoramyyntinä yksinyrittäjille, ja kolmanneksi niin tullaan lähestyä niin kuin isompia rakennus- ja kiinteistöalan yrityksiä ja ratkaisee heidän tiettyjä laskunkäsittelyongelmia ja haasteita, ja tätä kautta niin kuin jalkautetaan tämä Cletta-ratkaisu näille sadoille ja tuhansille alihankkijoille, jotka palvelevat näitä yrityksiä. Tämä on se meidän niin kuin malli, ja niin kuin sanoit, niin nojautuu monessa kohtaan tämmöisiin fiksuihin partnershippeihin. Mitäs toi brittimarkkina muuten, kuin iso se on? No siis Britanniahan on niinku kansantaloutena niinku reilusti yli 10 kertaa isompi kuin esimerkiksi Suomi. Samaan aikaan niinku yrittäjyys ja yrittäjänä toiminta on paljon yleisempää siellä. Eli näitä niin sanottuja toiminimiyrittäjiä, mikä englannin kielellä kutsutaan self-employed business owners tai sole traders, niin näitä on reilusti yli 4 miljoonaa Britanniassa, ja sitten toisaalta niin näitä tilitoimistoja, joita me käytetään ensimmäisessä vaiheessa meidän jakelukanavan partnereina, niin niitäkin on lähes 50 000 Britanniassa. Kuvitellaan, että nyt mennään ajassa eteenpäin ja se uusi laki on tullut voimaan, ja nyt vaikka Cletta sai noista kaikista 1,5 miljoonaa käyttäjää, nyt Britannia on hoidossa, niin mikä on seuraava? No siis kyllä meillä niin ajatusmalli on, että me tuodaan ratkaisu sitten niin kuin euroalueelle. Meillä on tiettyjä analyysiä tehty, että missä maissa tämä voisi olla relevantti, mutta sen sanottua niin fokus on nyt tässä vaiheessa ja Britanniassa, ja sitten kun saadaan tämä markkina auki, niin tehdään vielä jatkostadia ja päätetään, miltä Manner-Euroopan maissa niin tätä viedään eteenpäin. Mutta samaan aikaan niin se, mikä me on tunnistettu, niin esimerkiksi nämä rakennusalan päämies-alihankkija suhteeseen liittyvät haasteet on aika universaalia läpi maiden, niin me uskotaan, että kun saadaan se ratkaistua Britanniassa, niin me voidaan tuoda ratkaisun muihinkin maihin. Mitäs Suomi? Monessa olisi? No se vähän riippuu. Kyllä mä luulen, että Suomi saattaa mahdollisesti olla jopa toinen. Että tietysti niin kuin sanottu, niin markkina on täällä aika paljon pienempi, mutta on tietysti tuttuja potentiaalisia yhteistyökumppaneita, ja meille tuli ihan niin kuin, tavallaan inboundinakin jo kyselyitä, että jos me haluttaisiin tätä tuoda tänne, mutta niin kuin sanottu, niin kun saadaan tuo Britannian markkina tuosta vetää, niin sitten päätetään. Mitäs niin Cletan ne ihan isoimmat tavoitteet, tai mihin kaikkeen on mahdollista? Niin sanotaan vaikka, että nyt jossain kohtaa tulee semmoinen, että hei, tästä Cletasta voisi tulla miljardin business vaikka tai enemmän. Niin mitä Cletasta voisi tulla? No siis, jotta näin tapahtuisi, niin se voisi tapahtua niin päin, että niin me onnistutaan niin ratkaisemaan se haaste, että tämä on niin numero 1 niin näille rakennus-, kiinteistöala ja tätä lippaavin toimialojen niin yrittäjille paras ja helppokäyttöisen ratkaisu, että se lähtee virallisesti kasvamaan siellä. Ja samaan aikaan sen alan päämiehet eli isommat yritykset huomaa, että hei vitsi, että nyt kun kaikki heidän toimittajat käyttää Clettaa, niin he saa systemaattisesti esimerkiksi laskut samassa formaatissa ja suoraan niin kuin machine readable formaatissa. Sitten me tämä malli saadaan vietyä muihinkin maihin, ja tästä tulisi niin kuin tämmöisen niin kuin rakennus- ja kiinteistöhoitoalan niin kuin de facto standardi, niin sitten me oltaisiin miljardibisneksessä. Mitä muita, jos miettii ominaisuuksia, että
sanotaan vaikka, että on tämmöinen tilanne, että jollain yrittäjällä ei nyt ole tilille rahaa, mutta pitäisi maksaa lasku, mutta sieltä on tulos vaikka myöhemmin, että se on laskuttanut ja siellä näkyy vaikka, että 3 viikon päästä tulee rahaa. Ja tämmöisissä tilanteissa esimerkiksi lainan ottaminen voisi olla aika hyödyllinen, niin onko tämä asia, mitä Kletta voisi joskus tarjoa? Joo, siis toi on myös erittäin hyvä huomio, eli nyt puhutaan niin sanotusta laskurahoituksesta, ja se on kyllä selkeästi meidän roadmapilla toteuttaa, että me on niin kuin keskusteltu ja käyty aika niin kuin, konkreettisia keskusteluja tiettyjen laskurahoitusta tarjoavien toimijoiden kanssa, ja meillä on niin kuin selkeä suunnitelma integroida laskurahoitus, automaattinen laskurahoitus osaksi Klettan toiminnallisuutta. Eli sehän on siinä mielessä niin kuin, aika hedelmällinen maaperä meillekin, että tämän tyyppiset niin kuin yksinyrittäjät, joilla on hieman epäsäännölliset tulot, niin ne on tyypillisesti pankeille ja finanssi-instituutioille luottoriski- ja luottoriskipäätösnäkökulmasta suhteellisen haastavia asiakkaita. No sitten Kletta, kun kerää jatkuvasti systemaattisesti tiedot näiden yrittäjien tuloista ja menoista ja sitä kautta niin kuin kassavirrasta, niin, ja me pystytään tarjoamaan tämä tietysti tämän yrittäjän niin kuin hyväksynnällä niin automaattisesti niin kuin laskurahoitustarjoajalle, niin tässä on niin kuin hyvä mahdollisuus tarjota reaaliaikaisesti ja järkevillä ehdoilla niin laskurahoitusta, eli tämmöistä käyttöpääomalainaa niin näille yrittäjille. Onko mitään muut tämän tyyppistä mielessä roadmapissa? No siis onhan meillä niinku mietitty, että tämän tyyppisen platformin kautta niin, pystyy niin sanotusti ristiin myymään muita palveluita, jotka on niinku relevantteja näille pienyrittäjille, esimerkiksi niinku vakuutuksia ja tämän tyyppisiä, jolloin palataan vähän samaan asiaan, että nyt jos se vakuutuksen antaja näkee esimerkiksi dataa tämän yrittäjän käyttäytymisestä, niin sekin antaa niinku paremman ja hyvän pohjan tehdä niinku, tavallaan niinku, tämmöinen tailor-made hinnoittelu tälle vakuutukselle. Miten tämä itse appi, tämä peruskäyttäminen, mikä on bisnesmalli? No se bisnesmalli on se, että meillä on kuukausimaksu, tavallaan tämmöinen SaaS-kuukausimaksu tästä appista, ja silloin kun tämä myydään kirjanpitäjien tilitoimistojen kautta, niin tilitoimistot maksaa kuukausittain sen mukaan, kuinka paljon heillä on aktiivisia käyttäjiä kautta lisenssejä. Ja sitten nämä asiakkaat, jotka jatkossa tulee ottaa tämän suoraan niin kuin digitaalista myynnistä, niin he maksaa myös kuukausimaksun Kletalle. Ja puhutaan tämmöisestä 6-9 punnan kuukausimaksusta. Mites Kletan tiimi? Haluatko kertoa siitä vähän? Joo, eli meillä on nyt tämmöinen suhteellisen pienikokoinen, dynaaminen, aikaansaava tiimi, eli minä olen toimitusjohtajana, Tomi Pakka-Parkkinen vastaa niin kuin taloushallinnosta ja juoksevista asioista, osittain myöskin niin kuin tavallaan meidän visuaalisesta ilmeestä. Sitten Tomi veri, Sami Verkkoperä on meidän tuotevastaava. Sitten meillä on tuotekehitystiimi, koodarit, tekninen tiimi Vietnamissa ja sitten myyntivoima Britanniassa, eli jota vetää nyt Kevin McGuire, joka on Kletan myyntijohtaja, ja hänen tavallaan tämmöinen kosketuspinta Suomeen on, että hän vastannut muun muassa Passvaren ratkaisujen myynnistä Britannian PK-segmentissä. Mitäs toi Kletan käyttäjät, eikö teillä ole nyt ollut yksi mainoskampanja, millä te hommasitte jonkun verran käyttäjiä ja sitten näiden accounting-firmojen kautta niiden asiakkaita? Niin kerro vähän tuosta tämänhetkisestä asiakaskunnasta ja miten te saitte? Joo, kyllä. Eli voisi sanoa sellainen, että vuosi 2022 oli meillä tuotekehityksen vuotta. Meillä oli yksi primääri pilottitilitoimisto tuolla Englannin Midlandsissa Birminghamin pohjoispuolella.
ja heiltä oli ensimmäisessä vaiheessa pilottikäyttäjä. Nyt me on laajennettu meidän käyttäjäkuntaa tässä kevään korvilla. Meillä on koko ajan kasvava määrä tilitoimistoja ja heidän käyttäjiä platformilla. Ja niin kuin sanoit, niin me tehtiin tuossa niin 2 aika lyhyttä stinttiä tämmöistä niin direct to consumer-tyyppisen asiakashankinnan ympärillä. Me saatiin ihan lupaavia tuloksia. Samaan aikaan niin päätettiin, että okei, keskitytään nyt ensimmäisessä vaiheessa tähän tilitoimistomyyntiin ja tuossa taas ennen kesää, niin kun tilitoimistomyynti saatu kasvua, niin sitten on taas tämä suora myynti täysillä tulille ja sitä tukevat prosessit. Joo, siirrytään pikkasen Kletasta eteenpäin, tai oikeastaan taaksepäin, koska niin kuin tuossa alussa käytiin vähän tarinaa läpi, niin kerroit aikaisemmista töistä. Niin tässä kun LinkedInia katson, niin täällä on esimerkiksi Accenture, Nordea, Raisin, niin haluatko näistä kertoa vähän, että saadaan vähän parempi kuva sun taustasta ennen Klettaa? Joo, mielelläni. Eli niin kuin sanottu, niin tuossa uran alkuvaiheessa mä olin 6 vuotta Accenturella ja Accenturella, niin kuin englanniksi sanottuna, niin tein aika monenlaisia rooleja. Mä tein tämmöisiä business IT-projektien vetorooleja, projektipäällikön rooleja. Rakensin aika paljon erilaisia business-malleja, business-prosesseja. Olin itse asiassa jotain viemässä ja myymässä tuommoisia business process ulkoistuskeissejä. Tein aika paljon töitä silloin muun muassa Nokialle, silloin niin kuin Nokia näitä kasvuvuosia, niin ja niistä on tiettyjä tavallaan niin kuin, kaikuja myöskin tähän tekemiseen, että tehtiin aika paljon tavallaan tämmöistä niin kuin päämies supplier integraatiohankkeita ja sitten se on oikeastaan niin kuin, no joo, ne toi aika paljon semmoista niin kuin, ymmärrystä ja osaamista tämmöiseen systemaattiseen ongelmanratkaisuun ja niin kuin, myöskin niin kuin ohjelmistokehityksen viemiseen, eteenpäin viemiseen niin kuin tämmöisessä business lähtöisesti. Ja joo, Nordeaan mä siirryin sitten 2012. Joo, se oli niin kuin sitä aikaa, kun oli tämä finanssikriisi just takana ja siellä puhalsi aika paljon tuulia muun muassa uusien niin kuin pankkiregulaatioiden ympärillä. Ja mä olin alkuvaiheessa siellä Nordea Marketsissa, oli pääomamarkkinapuolella ja siellä oli vedin pääasiassa erilaisia liiketoiminnan kehityshankkeita siellä. Ja ne liittyy esimerkiksi niin kuin tämän regulaation tuomiin vaatimusten niin kuin viemiseen liiketoimintamalleihin. Silloin elettiin niin kuin vähän tämmöisen business intelligencein nousua. Puhuttiin siihen aikaan big datasta, joka nyt on niin kuin muuttunut AI:ksi ja machine learningiksi ja kaikiksi muuksi. Ja loppujen lopuksi samasta asiasta puhutaan, eli datan hyödyntämisestä niin kuin näkemysten ja osaamisen kehittämiseen. Ja no joo, sitten Nordeassa oli käynnissä tämmöinen niin kuin, jonkinlainen keskittämisen aikakausi, että niin kuin siirryttiin maakohtaisesta organisaatiosta pohjoismaisiin organisaatioihin ja tämmöinen muutos tapahtui myöskin tuossa suuryritys- ja instituutioasiakaspuolella ja mä menin sinne itse asiassa niin kuin, vetämään tämmöistä niin kuin, strategiakehitystä ja siellä tehtiin useampia hankkeita, missä niin kuin, organisaatioita muokattiin ja parannettiin pääoman käyttöä ja tämmöistä niin sanotusti capital efficiency eli oman pääoman tuoton parantamiseen kehittäviä hankkeita. Ja no sitten yksi hanke, mitä mä vedin siellä, niin oli tämmöisen niin kuin johdon raportointipaketin yhtenäistäminen tässä niin kuin suuryritys- ja investointipankkipuolella ja se meni varsin hyvin ja sen jälkeen minua pyydettiin perustamaan tämmöinen pohjoismainen taloushallintotiimi, eli ottaa niin kuin nämä business controllerit ja business analystit eri maa-organisaatiosta yhden tiimin alle ja
tämmöisen tiimin perusti ja vedin sitä sinne asti jonkin aikaa. Ja sanotaan näin, että kaikki tämä niin kuin, rakensi pohjaa myöskin tämmöiselle toimitusjohtajan roolille, että niin kuin osaa nähdä niin kuin asioita lukujen kautta, budjetointia, suunnittelua, organisaatioiden kehittämistä. Ja niin kuin sitten tämä hyppäys tuonne Racingin puolelle niin kuin tämmöiseen kasvavaan scale-upiin päässeeseen fintechiin oli taas vähän erilaista juttua, että siellä mä tein niin kuin enemmän tämmöistä B2B-myyntiä, isoja diilien myyntiä haastajapankeille ja keskustelin pankkien CFOiden ja treasury-vetäjien kanssa tyypillisesti. No sen anti ehkä kaikkein eniten tähän työhön oli just tämä, että miten tämmöistä niin kuin institutionaalista B2B-myyntiä finanssi- tai fintech-alalla tehdään. Tietysti nämä tilitoimistolle myyminen on jonkin verran niin kuin nopeampaa prosessia ja ehkä tavallaan tämmöinen tiketti-koko on vähän pienempää kuin Racingilla, mutta samat lainalaisuudet siinä on. Että sinänsä, niin kuin, jos mä katselen taaksepäin, niin nämä kaikki 3 uravaihetta niin aika hyvin on valmentanut siihen että niin kuin on niin kuin, voisiko sanoa kyvykäs ja itseluottamus siihen, että voi tämmöisen niin kuin kansainvälistä fintech-startuppia vetää menestyksekkäästi. Mä haluan tarttua itse asiassa tuohon Nordea, kun mainitsit tuossa siitä, että just menit sinne finanssikriisin jälkeen ja puhuit noista regulaatioista pikkasen, niin nythän on aika ajankohtainen, mitä onko se nyt kuukausi tai jotain vastaavaa, niin siitä kun esimerkiksi Silicon Valley Bank kaatui, niin ootko sä näitä uutisia seurannut ja ootko sä huomannut niin kuin jotain yhdistäviä tekijöitä siihen, kun vertaat niin kuin sun Nordea-aikaa tai just sitä finanssikriisiä ennen sitä, niin onko sinulla siitä mitään sanottavaa? Joo, no toi oli ihan mielenkiintoinen, kun nostit esille, että on sekä siihen ja vähintään yhtä paljon sitten tähän aikaan, kun mä olin tuossa Racingilla, eli nythän finanssikriisin jälkeen, kun tuli näitä Basel 3 ja CRD4 ja muita näitä tämmöisiä siihen liittyen CRR, näitä erilaisia direktiivejä ja regulaatioita EU-tasolla, niin näillähän pyrittiin varmistamaan se, että pankeilla on aina tarvittava likviditeettipufferi ja tavallaan oikeanlainen vakavaraisuus. Ja no okei, nythän toi Silicon Valley Pankki kaatui siihen, että se likviditeetti hävisi siitä, kun ne talletukset valu sieltä ulos. No sehän oli ainakin se, mitä mä oon niin kuin asiasta kuullut ja lukenut ja ymmärtänyt, niin tietysti melkoinen konsentraatioriski siinä talletuspuolella, että niillä oli niin kuin isosti näistä startuppien talletuksia ja aika isoja talletuksia, ja sitten kun siitä lähti tavallaan sellainen dominoefekti ja näillä niin kuin startuppien omistajilla, pääomasijoittajillakin oli sitten oma sormensa pelissä siinä, että siellä tuli ohjeistusta, että pitäisi vetää rahaa ulos ja tämä niin kuin kumuloi sitä. Mutta tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen linkki siihen, että nyt mitä Racing tekee, missä mä olin niin kuin 5 vuotta tuossa myyntitöissä, niin mä myin tämmöistä niin kuin talletusten hankintaplatformia, eli millä esimerkiksi pohjoismaiset pankit pystyy nostamaan Saksasta ja muista Keski-Euroopan maista yksityishenkilöiden talletuksia. Ja no, siinä niin kuin ajatus on se, että mikä ei nyt toteutunut esimerkiksi Silicon Valley Bankissa, että heillä on niin nämä talletukset hyvin vahvasti keskittynyt näihin startup-yhtiöihin, ja siellä oli aika pieni määrä ymmärtääkseni esimerkiksi niin yksityishenkilöiden talletuksia, jotka on paljon enemmän hajaantunut. Kyllä niin kuin voisi sanoa, että jotkut asiat, mitä yritettiin niin kuin, säädellä tuon finanssikriisin jälkeen, niin nyt siinä on vähän epäonnistuttu tämän kyseisen pankin kohdalla. Joo. Mitä sä sanoisit, että itse asiassa vaihdan kysymystä. Mä oon tässä sanotaan 3 vuotta tutkinut tosi paljon kryptomaailmaa, ja se on no, ainakin mulle älyttömän kiinnostava. Ja sitten kun sulla on tausta tuosta pankkialasta, niin mitä niin kuin, jos sä muistelet aikaa siellä, niin
No toki kryptot ei silloin vielä ollut niin isot, mutta mitä pankin alan tyypit ajattelee kryptoista niin kuin keskimäärin? Se on hyvä kysymys. Mä uskaltaisin väittää, että niinku perinteiset pankkialan ihmiset niinku miettii, että kryptoilla saattaa olla joku tietty rooli, voisiko sanoa, niinku maksujen hoitamisessa, mutta esimerkiksi tämä asia, että niinku, mihin perustuu bitcoinien ja muiden kryptojen niinku arvostukset, niin nehän on niinku, ainakin miten itse sen näen ja luulen, että moni tavallaan perinteinenkin pankkiri ajattelee, että no, nehän on aika spekulatiivisia, että kun ei siellä nyt oikeastaan ole mitään niinku kansantaloutta tai muuta niinku fundamentteja niiden arvostusten takana. Et mun mielestä niinku lohkoketju on niinku teknologiana ihan fiksu ratkaisu ja sen päälle on tehty ihan fiksuja ratkaisuja, niin kuin esimerkiksi joku tämä Suomen asuntokauppamalli Dias ja tämän tyyppisiä, mutta mä sanon itse, että mä en ole ikinä kryptoihin sijoittanut ja en mä nyt oikein ikinä ole sitä kautta niin syvästi perehtynytkään, että parempi, että mä nyt sitten otan liian vahvoja kantoja, mutta ehkä mä toin jo esille oman näkemyksen, että miten menee. Jos verrataan tätä juttua vähän niin kuin klettaan pikkasen, niin kuvitellaan, että sä pystyisit jossain kohtaa, että sanotaan, että kaksi yrittäjää, jotka käyttää klettaa, ne tekee diilin, ja pystyisi vaikka mobile pay tyyppisesti, että hei, pyydä 1 000 euroa, niin kuin, ja sitten sä pystyt vaikka klikkaamaan vaan, ja sitten se lähtee. Niin kuvitellaan, että tämmöinen ominaisuus olisi joskus kletassa, niin millaisella teknologialla semmoinen kannattaisi toteuttaa? No siis ylipäätänsä niin se, mihin me on pyritty kletassa, on, ja tämä palaa vähän semmoiseen minun omaan filosofiaan, että miten niin kuin tämmöisiä nykypäivän fintech-yrityksiä on niin kuin järkevää rakentaa, on hyödyntää olemassa olevia teknologioita fiksulla tavalla. Et nyt, meillä on muutamia erilaisia tapoja tehdä maksutoimitus. Me ollaan muun muassa meillä on integraatio Stripen kanssa, mikä on yksi maailman johtavia maksuliikenteen tarjoajia. Sanotaan, että maksuliikennehän on isosti ollut murroksessa ja maksujen helpottaminen on varmaan yksi isoimpia asioita, mitä fintech-kentässä tapahtuu. Mutta täytyy sanoa, että mä en nyt ole taas maksuliikenteen suuri ekspertti, että mä en lähde sen enempää ennakoimaan siihen, että millä teknologialla, mutta kyllähän se täytyy saada helpommaksi, että tämä malli, että vielä tänä päivänäkin Suomessa tulee paljon paperilaskuja tai tulee sähköpostiliitteenä PDF-laskuja. Sitten sä teet tietokoneen ruudulta aina sitä viivakoodia skannattua, vaan kopioit sitten IBAN-numeroa ja viitenumeroa ja tämmöistä, koska sanoa manuaalista räpellystä, niin kyllähän tämä nyt tulee tässä väkisin poistuun ja jossain määrin hämmästynyt, että vuonna 2023 se on vielä näin isossa roolissa. Mutta samaan aikaan niin kyllähän Pohjoismaissa ollaan monessa asiassa digitalisaatiossa edellä, esimerkiksi Iso-Britannia ja erilaiset verkkolaskumallit tulee yleistyyn, mutta se on mielenkiintoista nähdä, että tuleeko tänne kuinka paljon tällaista one fit for all vai kuinka paljon erilaisia ratkaisuja käytetään rinnakkain. Mutta onhan joo, mobile payhän on käytettävyydeltään erittäin fiksu ratkaisu, ja vaikka se on ehkä tehty vähän ehkä sillä tavalla vanhanaikaisella tavalla, että siellä on kuitenkin se luottokortti takana. Joo. Mä ajattelin tämmöisen vikan kysymyksen, ja tämä on itse asiassa ekaa kertaa, että mulla on aikaisemmin ollut erilaisia vikoja kysymyksiä, mutta nyt kun viime aikoina mä oon ollut tosi kiinnostunut politiikassa sekä maailman että Suomen, niin mä ajattelin tämmöistä, että mä voisin alkaa aina kun mä teen tämmöisen yrittäjän haastattelun, niin kysyä, että mitä poliitikot vois tehdä, joku lakiuudistus tai joku tämmöinen,
mikä auttaisi yrittäjiä. Ja jos sä mietit sun niin kuin kokemusta, niin onko tullut vastaan jotain tilanteita, että sä et pysty tehdä X juttua siltä tavalla, mitä sä haluaisit, koska Suomen joku sääntö tai laki tai tämmöistä, niin vähän niin kuin tuolta näkökulmasta, niin semmoinen, joka ajaa vaikka yrittäjän asioita, mitä sun kokemuksen mukaan tai mitä sä oot kuullut, niin ne vois tehdä, että sun tai sun muiden yrittäjätuttujen elämä tulisi paremmaksi? Joo, haastava kysymys. Tietysti ehkä niin kuin jossain määrin niin voisin peilata tiettyjä asioita, mitä tehdään Britanniassa eri tavalla kuin Suomessa. Niin kuin yksi asia on esimerkiksi, mikä on niin kuin aika mielenkiintoista, on, että Britanniassa nämä sole traderit, eli suomeksi sanottua toiminimiyrittäjät, niin he on vapautettuja arvonlisäverosta 85 000 punnan myyntiin saakka, eli noin 90 000 euron myyntiin saakka, joka tietysti tarkoittaa sitä, että iso osa tämmöisestä niin kuin, suuri osa yksinyrittäjistä, jotka varsinkin tekevät tämmöistä jotain kenttätyötä, niin on tämän alapuolella. Ja se tekee kirjanpidosta yksinkertaista, se yrittämisen kynnys aloittamiseen on matala ja näin päin pois. Että tämän tyyppinen toiminta niin kuin kannustaa tämmöiseen yrittäjämäiseen toimintaan. Totta kai mä ymmärrän sitten sen, että jos tämmöiseen mennään, niin sitten tavallaan tulee yksi aukko verotukseen, joka täytyy sitten täyttää jollain muulla veromuodolla. Et en mä nyt sinänsä sano, että mä lähtisin sitä niinku suoraan niinku ehdottaa, mutta on nyt ehkä yksi semmoinen niinku huomionarvoinen asia, että jos me halutaan niinku tämmöistä yrittäjyyttä ja pienyrittäjyyttä niinku esimerkiksi Suomessa kannustaa, niin tämmöinen malli on käytössä Isossa Britanniassa. Okei. Sitten voisit loppua, jos sulla tulee jotain mieleen, niin jos haluat sanoa, että jotain ihan tai perusinfoa tai tarinaa susta, tai jos haluat pizzaa vielä klettaa tai mitä vaan, niin sulla on ihan vapaat kädet tähän loppuun, mitä haluat sanoa. No joo, kiitoksia. Oli oikein mukava ja mielenkiintoista jutella sun kanssa, Tomi. Ja niin kuin sanottu, niin taisit mainita tuossa, että meillä on Klettassa nyt itse asiassa rahoituskierros käynnissä. Haetaan niin sanottua siltarahoitusta siihen, että me viedään meidän markkinalanseerausta ja skaalausta eteenpäin ja tarkoitus sitten myöhemmässä vaiheessa hakea isompi rahoituskierros britannialaisilta instituutiosijoittajilta, mutta niin kuin, ketä mahdollisesti asia kiinnostaa, niin voi olla yhteydessä minuun. Okei. Kiitos sulle. Kiitos, Tomi.